Joo, Nvidia Replay ei nyt toimi, niin tää on nyt Growtopia-kanava. Mä teen nyt vaan Growtopia-videoita. Eli ensin me mennään Suomi-maahan. Laitetaan nyt tää Pro-kama päälle, että voidaan olla... Aha, se ei halunnut. Mitä? Halpaa kamaa maassa, DAHC, okei, mä en nyt onkohan nää VTF? Mun pitää kyllä ostaa näin 9. Joo. Noin. Nyt mulla on vähän siipiä. Cell Ripper 5/V. Vitun vuora. Mitäköhän täällä maassa on? Aika paljon kamaa. Pieni. Joo, no mä lopetan tän videon nyt. Alla ruohikon sienten maailma on...